Tämä on Vetersjallu. Klassikko. Kun jaloviinan syvä, konjakkinen lämpö kietoutuu Veters originaalin pehmeään karamelliin, syntyy jotain syntisen hyvää. Tämä juoma ei pelkästään maistu. Se hyväilee kieltä, valuu hitaasti ja jättää jälkeensä hennon makeuden, joka kutsuu ottamaan toisenkin siemauksen. Karamellit sulavat jaloviinan syliin, antautuen, muuttuen osaksi sitä. Hitaasti, kiihkeästi, kunnes ne ovat yhtä. Lopulta kaadetaan tämä kullankimaltava juoma takaisin pulloon, valmiina viettelemään. Tämä on Vetersjallua. Tämä on puhdasta erotiikkaa, pehmeää hekumaa. Jokainen siemaus on lupaus, lämpö, makeus ja pieni synti, joka tekee elämästä nautinnollisempaa.